illanvietto lähestyy. Kaverit pitäisi kutsua kylään, herkut pitäisi ostaa. Pitäisi kysyä vielä se vaikein kysymys. Haluuks pelaa? Elikkä tällä kertaa pelataan Surgeon Simulatoria PS4:lla. Ja jottei nyt kirurgin veitsi osuisi ihan liian syvälle, niin saatiin paikalle alan asiantuntija. Jouk, morjes morjes. No morjes morjes, kiitos kutsusta. No niin, onko kuinka paljon kokemuksia videopelaamisesta? No ei pätkääkään, että en ole laitetta koskaan pitänyt kädessäkään. Ja en kyllä ole pelannut tällä tabletillakaan enkä kännykällä. Silloin kun olin nuori, niin Afrikan tähti oli sitä huipputeknologiaa, että sen ihmeellisempään en ole tullut koskeneeksi. Niin. No mutta eiköhän myö mennä kato pelin pariin ja oteta selvää, että miten käy. Mitäs tuo vasara tuossa tekee ja poraa? No jos otetaan ensimmäisenä siitä se esiliina pois, siinä kato potilaalta. Ei. Ja nyt vaan vedän sitten pois. Millä? Nyt pidät siitä kiinni edelleen, mutta nyt pääset L2 irti. L2 irti. Ja nyt vetäset sen pois siitä, esimerkiksi vaikka sillä vasemmalla tatilla. Vasemmalla tatilla heittäset sen pois. No niin, no niin. Suurin piirtein lensi. All right, eli siellä on sulla operaatiotilanne. Huh. Nyt varmaan alkaa aukeaa, että mihin se vasara menee. Juu. Joo, mutta mitenkäs se saadaan sitä kiinni? Ihan samalla tavalla, mitä saatit tuosta liinastakin. Eli siis ihan vaan meet sen vasaran kohdalle, käännät käden ja sitten käytännössä hyvä nyrkkisääntö on se, että jos haluat jostain kiinni, niin painat molemmat R-nappulat pohjaan. Eli liikuta sitä kättä niin kuin esimerkiksi ylöspäin. Nythän sä oot sen kohdallakaan. Kato, nyt jos painat L2 pohjassa ja nyt kun nostat ylös. Tää on aivan putoopistista. Mihin se lensi se vasara? Se on varmaankin siinä sun käden alla itse asiassa. Olisiko se liikennepeli ollut kuitenkin vähän helpompi kuin tuo sydänleikkaus? Ei sinne! Ei tavaton. Eli nyt joka tapauksessa tuo rintalastahan pitäisi saada tuosta murrettua. Jollakin. Onko tuolla mitään, eikö se tuolla poralla lähtisi tuosta? Kokeile sillä, sama mentaliteetti kumminkin. Sinä otat, lähti poraa käyntiin, sinä tulee kohta sormeen reikä. Ei mitään. Mitä ilmeisemmin. No siinä pieni hätä, leikkaus loppuu nimittäin sitten siihen. Se lensi sinne. Nyt taas siellä. Sternotomia tekemättä. Nyt ei ole enää yhtään työkalua. Toisaalta jos sä haluut, niin voidaan tietysti vaihtaa ja kokeillaan, että miten meikäläisen käy. No kokeilepas. Joo. Taisin vähän huokaamaan. Okei, nyt näyttää kyllä pahalta muuten. Kato. Jos sitä nyt vaikka vähän halaisi. Musta tuntuu, että tää nyt ei ihan toimisi näin. Ei, siinä pitäisi olla joku, jolla museerataan tästä tai rintalasta sahaa toisin sanoen. Mun vasara jää tonne jumiin. Tiedätkö siitä, että ne lääkärit, ketkä pelaa videopelejä, niin ne tekee vähemmän virheitä. Aha. Ja siis tähänhän on siis ihan todistettua niin kuin testituloksia tehty. Yllätys, jäi uissa. Okei, no jos meikäläinen olisi lääkäri, niin nyt olisi kyllä viimeistään tullut potkut. No,
No tuota, niin onko siitä jotain aivan julkaisuja olemassa, että niin se on? Siis kyllä, kyllä. Ei ole mitään mutua. Siis ei ole mutua, että ihan amerikkalainen yliopisto on tehnyt tutkimuksia siitä, että ne lääkärit, ketkä pelasivat videopelejä, niin ne esimerkiksi tiedätkö teki leikkauksissa huomattavasti vähemmän virheitä. Ne teki 42% vähemmän virheitä. Aha. Niin tota, mistä veikkaat, mistä moinen johtuu? Se ei varmastikaan ole tää peli, mitä me nyt pelataan. No, en mä nyt tiedä, koska sehän koskee nimenomaan kirurgiaa, että suuri osa lääkäreistä on näitä kynänpyörittäjä lääkäreitä, niin kuin mä olen, ja siinä pitää olla aika ennätysmäinen, jos siellä alkaa tehdä kirjoitusvirheitä tai niin edelleen. Mutta kirurgia on asia tietysti erikseen, niin se on käden taitoa totta kai. Ja kyllä tuota, hyvät kirurgit, niin ne on hyviä käsivirtuoseja. Ja siinähän kaikenlainen treenaaminen, se on vähän niin kuin jossain soittamisessa tai missä muussa vaan. Että periaatteessa mä uskon kyllä tuon, jos sitä näyttöä on olemassa vielä. Toisin kuin, siis tästäkin on näyttöä, että niin kuin nyt ollaan todistettu murha tässä videopelissä. Just, sitä mä vähän kattelin, että sen suuntaan tämä on menossa. Meni 5 minuuttia. Aika pitkä. Periaatteessahan tuolla ei tarvitsisi kuin muutaman kerran viiltää, sinne menisi muutama sekunti, kun tuota olisi henki out. Ja mitä esimerkiksi tuolla poralla, kun sen saisi nyt sitä kiinni, niin siinä ei tarvitsisi monta kertaa tuon pistellä reikiä sydämme ja noin isoihin verisuoniin. Mutta valitettavasti, kun olen niin kömpelö, ettei osaa tässä nyt sitäkään. Nykyäänhän nämä tämmöiset ei muuten taida olla niin muotiakaan, vaan eikö se ole enempi, mitä pelataan noilla tableteilla ja puhelimilla, vai pelataanko tällaisella? Siis sillä pelataan vielä. Ja itse asiassa, jos katsotaan nykypäivän noita myyntituloksia, niin siis mobiilipelaaminen on niin kuin rahallisesti kaikista suosituinta. Mutta eniten pelejä ollaan myyty pleikkari neloselle ja niin kuin näille kotikonsoleille. No niin. Nyt vaan älä pudota sitä. Muista, se voit edelleen siis... No! Sitä ei saa sieltä koskaan irrottaa, että muuten se putoaa. Joo, ja nyt siitä on aika hankala saada otettu. Mikä tämän muuten tämän pelin aivan tämä oikea idea on, niin mihin tässä... Niin kuin mikä tämä pyrkimys on tässä? Siis tämän pelin pyrkimyshän on täysin se, että ihan oikeasti siis suorittaa nämä leikkaukset. Ja sitten kun sä oot esimerkiksi tällekin henkilölle, jos sä katsot oikealle puolelle tätä pöytää, liikut vaan oikealle puolelle. Odotan kohta, että katsot sulle revanssi tosta. Niin sä oot ton vasaran vielä. Se on nyt vähän tuolla ilkeesti. Otetaanpa se revanssi nyt. Jos sä katsot tosta oikealta, näkyy pikkusen, niin sieltä löytyy itse asiassa se sydän. Elikkä siis se, mikä sulla on tässäkin tehtävänä, sun täytyy sitten, kun sä saat ton murrettua sitten ton luuston tosta, et sä vaan ihan niin kuin leikkaat verisuonet sieltä ja sitten laitat sen uuden sydämen tilalle. Just. Että tässä on semmonenkin vaihe olemassa. Joo. Osa muuten, kuinka monessa leikkaussalissa olisi sallittua pitää noin likasta radiota leikkauspöydällä? Nollassa. Missä? Nollassa veikkaisin, mutta en ole varma, koska onhan niitä, nuorempanahan mä olin kerran apulaislääkärinä, niin kyllähän niissä oli niitä hyllyllä näitä radioita, mitkä sanotaan tuota taustamusiikkia, mutta ei kyllä ei missään nimessä tuolla steriilillä alueella. Tuossahan ollaan niinku steriiliä aluetta toi. Jep. Tää kuinka monella lääkärillä on oikeasti kello kädessä? Ei varmaan kellä. Eikä varmaan saa muuten ollakaan. Sen allahan muihin bakteeri. Tai sitten päähän. Jos vaan keikkaa sen siitä. Ei, mutta se ei keikkaa pois siitä vielä. Tästä steriiliudesta muuten sen verran, että ennen vanhaahan vähintäänkin tuolla leikkaussalien esihuoneessa poltettiin niin kuin korsteen, ettei vaan poltettu itse tuolla leikkaussaleissakin, mutta niin siitäkin tavasta on päästy vähän niin kuin eroon. Onneksi ollaan aika monista pahoista tavoista päästy eroon.
Ei, kato sun kassi. Sitten ei kato muuta kuin vasaroimaan, vaan pidät siitä koko ajan kiinni. Kyllä niin joo, kun tätä ei saisi päästä, joo. Mutta ei mitään, kato, se on nyt siinä valmiina. Nyt vaan kato. Kato, ei sun tarvi välttämättä ottaa sitä vasaraa, sitten sulla onhan siihen se sahakin. Ai niin, tossa oli saha. Joo, mä vähän ihmettelin, kun eikö toi pitäisi sahata tuosta tuon rintalasta. Joo, aivan. En huomannut, että se on tuossa toisella pöydällä. Ai niin, ja siinä on tollanen pyörösaha. Pyörösaha? Mä ajattelin, että meillä on puukässä se pyörösaho. Milloin siinä pyörösaha oikein? Tollahan toi kätevästi tuusi. Pitäisi sitä pistää. Ahaa, niin. Totta. Joo, sit vaan. No niin, kato, nyt se on kaadettu hyvin se tosta. Nyt sä voit kääntää sun käden siten, että sä voit vaan ottaa siitä kiinni. Ja... Tällaisella robottisysteemillähän muuten tehdään aika paljon Suomessakin noita eturahasleikkauksia. Potilas on siellä jossain ja kirurgi on täällä koneen ääressä ja sieltä ohjaa robotti osin, joka siellä tekee sen leikkauksen. Kela jos siinä vaiheessa joku ajattelee, että ei saakin, nyt on pakko päästä päivittää Facebookiin. Sillä koneella. Mutta millaiset fiilikset sulle jäi nyt yleisesti tästä tällaisesta pienestä pelihetkestä? No sanotaan sellainen fiilis, että kyllähän tämän varmaan kun rutiinoitus tämä tekniikka tässä, niin sitten alkaisi varmasti epäilemättä mennä. Mutta että mä kuvittelin, että tämä koordinaatio on paljon helpompaa heti alussa, mutta aika vaikeatahan tuo kuitenkin on, ettei aivan lähde soitelle menemään. Ei ihan kumminkaan soitellen sotaan. Niin, nimenomaan just. Mutta näkisitkö, että sä rupeisit pelaamaan tätä niin ihan vapaa-ajalla, ihan muuten vaan? En varmaan, että on niin hirveä kiire jatkuvasi, että tuskinpa tulisi tällaista pelattua, ellei siitä olisi sitten, ajatellaan näin, että niin siitä olisi sitten johonkin työsuoritukseen tai tehtävä sellainen hyöty, että sen takia pitäisi nimenomaan tehdä jotain simulaatiota tai simulaatiopeliä. Mutta mun työt nyt kun on enemmän sitä kynän pyöritystä, niin oikeastaan siihen ei karu kauheasti mitään simulaatiota tarvita. Me kiitämme tässä vaiheessa seurasta. Me kiitämme sinua ihan ehdottomasti vielä. Kiitoksia. Nyt voi pyyhkäistä hiestä. Voi vähän kilistellä kato laseja. No just. Ja me palaamme ensi kerralla. Kiitos teille kaikille.